ammattikorkeakoulu. Me halutaan tehdä yhdessä yhteistyötä Lapin yliopiston kanssa. Mikä on mennyt pieleen näissä neuvotteluissa? Meidän henkilökunnan näkökulmasta näen, että tämä valmistelutyö, joka on kestänyt sieltä syys-lokakuusta lähtien, on tehty salassa meidän ammattikorkeakoulun johdolta, meidän henkilöstöltä. Meillä ei ole missään esitetty sitä, että minkälaisia henkilöstövaikutuksia, kokonaistaloudellisia vaikutuksia tällä omistajavaihdoksella tulee olla. Miten asiaa sitten hoitaa? Yhdessä neuvotellen ilman muuta, että kyllä me ollaan korkeakoulukonsernia rakennettu täällä Lapin yliopiston kanssa jo monia vuosia. Se yhteistyö on ollut hedelmällistä, yhteistä strategiaa on rakennettu ja aidosti oltu työkaverit toisille. Nyt tämä yhteistyö on valitettavasti rikottu pahan kerran. Tehtiin hyvä AMK! Miksi meitä otetaan huomioon? Miksi meitä otetaan huomioon? Päätöksiä tehtyjä neuvotteluja kohtaan. Tää lukee, let me love my job. Tehtiin liian hyvä ANK. Virkamiehet leikkivät bisnesmiestä. Roy KPKI, miksi rikotte yhteistyön Lapin ANK neuvotteluihin? Onko tässä pahinta se, että ANK:ta ei ole kuultu näissä neuvotteluissa? Kyllä se varmasti näin on, ja se pahin seuraus, mikä tästä on tullut, niin on rikottu hyvää yhteistyöhenkeä meidän korkeakoulujen ja meidän koko maakunnan kesken. Eli tilanne on se, että yliopisto haluaa ostaa Rovaniemen kaupungilta ja Rovaniemen koulutuskuntayhtymältä niiden ANK:n osakkeet, ja näin se saisi enemmistön, ja yliopisto ja ANK, tai ANK olisi sitten yliopiston vallassa. Tästäkö tässä on pohjimmainen? Kyllä siitä on kyse, ja kyllähän korkeakouluja voidaan kehittää ja yhteistyötä tehdä edelleenkin ilman omistajavaihdoksia ja huomattavasti paremmalla yhteistyöhengellä silloin. Tällaisella pakkomenettelyllä niin tämä valitettavasti ei tule olemaan kovinkaan rakentavaa. Ja kyllä me haluttaisiin, että nyt aidosti otettaisiin Tampereelta mallia. Siellä on ministeriön johtoisesti tehdään tätä ammattikorkeakoulujen ja yliopistojen yhdistämistyötä. Ja siellä on varmasti tulossa ammattikorkeakoululakeihin ja yliopistolakeihin myöskin muutoksia. Eli jos ei Rovaniemen kaupunki tätä työtä odota ja kunnioita sitä, että meillä korkeakoulukentässä riittää myöskin osaamista ja asiantuntemusta itsekin tätä asiaa niin osallistua siihen, niin onhan tämä kyllä perimerkillistä. Eli tarkoittaako tämä sitä, että ammattikorkea ei halua yliopistoyhteyteen? Ei se sitä tarkoita, vaan me halutaan tehdä se yhteistyö yhdessä. Me halutaan osallistua siihen. Me ei haluta olla nyt niin, että siellä Lapin yliopiston hieman 1% määräenemmistä tulee jatkossa päättämään meidän strategian. Kaikki meidän koulutuslinjaukset, esimerkiksi mitä koulutusohjelmia meillä tullaan lakkauttamaan, mitkä tässä on henkilöstövaihdokset, mitkä on kokonaistaloudelliset vaikutukset. Niitä ei ole Rovaniemen kaupungilta kellekään pystytty esittämään. Aino Piirainen, JHL:n luottamusmies. Täällä joukko on, tuntuu olevan aika yksimielinen tästä asiasta, että ammattikorkeakoulua ei ole kuultu näissä neuvotteluissa riittävästi. Kyllä näin.
No mitä nyt pitäisi tehdä? Toivotaan, että Rovaniemen kaupungin päättäjät ottaa lusikan kauniisen käteensä, kuulevat, mitä Kemi-Tornion alueella on asiasta sanottava, kuuntelevat Lapin ammattikorkeakoulua, otetaan aika lisää, odotetaan se Tampereen malli ja katsotaan yhdessä valtion tahollakin, että miten tässä edetään. Eli tällainen on tilanne tällä hetkellä täällä Rovaniemen ammattikorkeakoulun jokiväylän täällä pääsisäänkäynnin edessä. Täällä on oranssipipoista väkeä kysymässä, missä avoimuus ja osoittamassa mieltään omistajiaan kohtaan. Tehtiin hyvä anko! Tehtiin hyvä anko! Se meitä otetaan huomioon! Tehtiin hyvä anko!